Moi taas. Pitää lähteä kuvaamaan vähän, mitä on tapahtunut hallilla. Mitä se Aila on mieltä siitä, jos äiti menee kuvaamaan? Mitä odottaa? No on säkää pystyssä, niin siellä on. Oliko sitä äsken? Vieraskin oli ja isikin oli. Niin. No niin, ootahan pieni hetki. Pikkunen hetkonen. Buh, kuuluu sieltä. Buh. Katsotaanpa, mitä täällä on tapahtunut. Olin äitiä auttamassani. Sillä välillä. Jaha. Homman nimi on homma. Tuollahan on jo noita kankaita laitettu. Jaha, siinä on jotain. Kyltit on siinä vähän kuivamassa paikalle. Mm-hmm. Siellä on nyt tuo kattoverhoilu alkaa olla. Aa, katooppa. No niin, nythän tuo on hyvä. Tuohan on oikein mukava. Tosta on hyvä katella. On. Erinomaista. Sisävalolle vähän noita sähköä ja kahvia, niin no sekin nyt toimi. Aha. Ja siellä on nyt ovikytkimet toimi joka ovessa. Niin onko, eihän se ei nyt ole. Ei se päälle nyt, se ovet on jatkuvasti niin rehottaa. Niin, ei. Helposti ensiavuus. Tuo on kyllä hieno. Tosi hieno. Likainen on vaan sen mekin. Niin, mutta kuitenkin niin, kyllä mie tykkää. Niin. Katohan se meni hyvinkin. Kuuma on. Ja pii on siellä. Onko ruokittu? No illalla antanut, päivällä annoin sinne märkä ruokaa. Joo, onko sillä vielä tuolla? On, pitäisi sillä olla vielä pussi. Mitä antaa? Saahan sen kuivua siihen. Kylläkä se valmistuu. Joskus. Joskus. Ehkäpä joskus. Kyllä. Kuuma päivä ollut tänne. Niin kuin. Ja huomenna vielä kuumempi kai. Pilviä oli, mutta hävisi jonnekin. Ei oo enää. Tuolla jossain muutama. Ei. Vähän katsella vielä muutamia paneelia uuppuja. Ja muutamia periaatteessa pitäisi olla, kunhan jostain vielä löytyy. Joo. Tää on niitä laatikoita, paneeleja. Osa laatikoita on monessa kohtaa. Pitää vähän katsella niitä muuten niin sillä silmä, että mitä niistä tarvii. Niin. Mutta vähenemmän ne ruppeenut osat pikkuhiljaa. Niin, ne alkaa olla kaikki yhdessä kohti. Pikkuhiljaa. Niin on. Mitähän se? Jaha. Tarvitsiko tulla tehdä jotain muuta kuin puhdistusta? I don't know. Mitäs tossa on? Siinä on relleitä jo vähän semmoista. Tarvii.
näyttää kyllä aika asiallinen. Ihan hyvä. Pannaanko siihen liima vai? Liimallahan se pitää silleen. No, joku putos. Jäämää tästä. Tästä tuota entisistä nipsittimistä, jotka ei päällä loppu. Ai jaa. Oliko se on meidän vai muiden koira? Ehkä muiden. Purista kuuluu. Joten niin, aika hyvin kuuluu. Niin silleen. Nyt on sitten neliveto. Mutta se suunnilleen suorassa. On se ihan hyvä. Mä vähän lukin, että se Eeva Jussi tuolla asella. Niin. Ei se maalia vaan pilla. Ei se tämä tarkoittaa. Hyvä tuli. Olkaahan se siinä kuivamassa. Mm. Onhan tää edistynyt paljon. Tuo kattoikkuna hyvä. Hyvä juttu. Vielä parempi, jos se ei muu. Mm. Se oletettavasti on tiivis, mutta katsotaan nyt. Miten on? Anna tähän kollille ruokaa, niin tuota. Lähetään saunan lämmitykseen. Niinhän se on, menikö se piipan? Enpä tiiä. No niin, piille. Vettä taitaa olla. Otahan siitä. Pitäisikö antaa vähän noita... No ne pitää heittää linnulle. Mutta pitää kuivamuonnaa kanssa antaa. Joo. Piille pitää olla paljon loukaa. Hyvä. Rikkaruohot kasvaa. Mm. Oot sä kastellut näitä ihan? Ai niin, tuo on se sammal. Vainiosta. Niin. Kohta ei oo vettä tuolla enää. Tullaan, Muru. Joo, me lähden syöttää hevosen. Lähden
lähde tähän heppasyöttöön.